Tervetuloa Studio Kryptaan. Tänään meillä alkaa uusi sarja Mieheksi ja naiseksi, jossa pääsemme kurkistamaan aina tietyn kristityn parin elämään ja avioliittoon ja siihen, miten he ovat löytäneet yhdessä tavan elää kristittynä miehenä ja vaimona yhteiskunnan vaihtuvien tuulien keskellä. Ja tänään me olemme saaneet studioon Risto ja Pipsa Soramiehen. Tervetuloa. Kiitos. Ja kiitos kun pääsitte. Kiitos kutsusta. Joo. Kiitos kutsusta. Ja meillä on tässä, me voitaisiin vaikka heti ottaa tästä tämä mahtava kuva, mikä kertoo enemmän kuin 1000 sanaa, että mihin voi päätyä, kun solmii kristillisen avioliiton ja ajoissa. Eli jos voitte vähän kertoa, että mikä kuva tämä on? Ja... No, meillä oli 5 vuotta sitten juhlat. Me juhlimme meidän kultahääpäiväämme, joka oli tosin jo keväällä, mutta saatiin aikajärjestetyksi kesällä koko porukalle. Ja siinä on meidän 4 poikaa vaimoinensa ja lapsinensa ja osittain on yhden pojan lapsenlapsiakin siellä. Ja sinne tuli koko meidän jälkeläisjoukko, joka on sitten vielä 5 vuoden aikana jonkun verran kasvanut. Nyt on jo siis lasten lapsia. Kyllä. Joo, 5 kappaletta on nyt syntynyt. Ja niin, ei niitä tuossa vaiheessa vielä ollutkaan yhtään, mutta 5 on tällä hetkellä. Että siinä on ollut välillä sitten avioliitto ja nämä nuori polvi mennyt naimisiin ja sitten heille saaneet lapsia. Joo. No se on aika harvinainen. Meidän 4 pojasta 3 on jo vaaria. No eli kultahääpäivä, eli 50 vuotta, ja siinä ajassa tullut tämmöinen mahtava kööri ja kasvanut siitä vaan. Joo. Saadaan olla kiitollisia. Joo. Se on meidän tehtävä nyt on rukoilla heidän puolestansa, kaikkien puolesta, ja sen me teemme joka päivä. Joo. No mistä kaikki alkoi? Miten te tapasitte? No me tavattiin Keravan yhteiskoulussa lukiossa, eli tultiin lukion ensimmäiselle samalle luokalle. Tosin me oltiin tunnettu sillä lailla, että kun me oltiin saman koulun oppilaita, niin kuin sillä ei ole tiedetty toisemme kyllä, mutta mä tiesin, että oli soramiehen perhe ja siellä oli 4 poikaa ja 2 tyttöä. Mutta kiersin heidät kaukaa. Miksi? No, syy oli se, että musta oli niin ylpeitä porukkaa. Ja sit varmaan oli semmonenkin syy siinä, että siihen aikaan nyt vielä kuuluttiin vähän niin kuin, oli vähän niin kuin työväenluokka ja sitten porvariluokka, eli ne, jotka oli yhteiskunnassa vähän paremmassa asemassa, niin ei ne sillä tavalla välttämättä seurustelleet, mutta kyllä sitten oikeastaan kouluaikana meidänkin koulussa oli seurustelevia pareja tai nuoria, jotka sitten oli erilaisissa porukoissa. Joo, ei sillä enää. Sitten tiedettiin vielä, että mistä tullaan, minkälaista. Niin, toiset niin. Oli urheiluseura, jonka nimi oli aina Toverit, ne oli ne vasemmistolaiset. Niin. Sitten oli joku muu, Keravan urheilijat ja sitten Keravan Toverit. Keravan toverit. Tiedettiin, että nämä on vasemmistolaisia, nämä on porvareita, mutta ei silloin ollut enää ystävyyssuhteissa enää merkitystä. Joo. Mikäs Risto sun ensivaikutelma oli? No, tultiin tosiaan samalle luokalle, istuttiin vielä peräkkäin mitäs mä sanoisin, minusta
Pips oli heti ensinnäkin oikein kivan näköinen jo silloin. Ja semmoinen mielenkiintoinen persona. Joo. Millä lailla mielenkiintoinen persona? No, se oli, silloin oli temperamenttia jonkun verran. Ja sitten oli semmoinen siis kaikkien kanssa tekemisissä, että koko luokka tiedosti Pipsan silloin. Ja semmoinen vilkas, en muista oikein mitä kaikkea, mutta hyvin mielenkiintoiselta hän tuntui. Joo. No sitten kun pääsit yli tästä ennakkoluulosta, niin mikäs Ristossa teki vaikutuksen? No, sitten kun opin tuntemaan Riston sillä vähän tarkemmin, niin huomasin, että hän on älykäs ja jopa niin älykäs, että pystyy antamaan mulle matikan tunteja. Ahaa! Joo. Ovelaa. Ja sitten meille muillekin muutamille oppilaille, jotka oli jääty vähän matikassa jälkeen laiskuuden tai jonkun muun takia. Ja sitten hän oli osoittautunut semmoiseksi luotettavaksi. Se oli mulla yksi sellainen suurin intuitio silloin alussa heti, että hän on luotettava tyyppi. Joo. Ja sitten hän kohteli yleensä minua ja yleensä kaikkia tyttöjä sillä lailla kohteliaasti ja pidättyvästi. Ja ei puhunut sillä lailla ronskisti, niin kuin monet pojat saattoi puhua semmoista aika härskiäkin kieltä. Joo. Hän ei koskaan puhunut sillä lailla. Joo. Ja moni asia sillä lailla. No sitten me tietysti jo vähän aikaisemmin ehkä silloin vuoden alussa, sen lukuvuoden alussa, niin mun yhden tyttökaverin kanssa, sitten luokkakaverin kanssa, niin katseltiin tietysti aina poikiakin, niin sitten juteltiin, että no hei, toi soramiehen Risto, kato, se on ihan kuin joku semmoinen kreikkalainen patsas. Hänhän oli siis hyvä uimari ja siihen aikaan lihaksikas ja semmoinen tosi, tosi komea poika. Ja joo, että kyllä mä hänen ulkonäköönsäkin viehätyin, mutta se ei ollut se varsinainen. Joo, joo. No mites sitten hommat eteni? No siihen liittyi sekin, että Pips oli tullut kesällä juuri uskoon. Ihan herätykseen ja päässyt uskoon, ihan uskon rauhaan myös. Ja minä en ollut uskovainen, enkä halunnut olla uskovainen. Kyllä uskoin Jumalaan ja pidin itseäni kristittynä, mutta just en halunnut olla uskovainen kristitty. Sitten siinä jo syksyn aikana ja talven aikana, niin luokkatoverit kutsui mua aina nuorten iltoihin, seurakunnan nuorten iltoihin. Ja sitten lopulta ei enää keksinyt verukkaita, niin sitten menin 2-3 kertaa käymään. Ja siellä sitten sain kuulla evankeliumin tietysti. Ja sain sen uskon, että minunkin synnit on anteeksi annettu. Ja Pipsalla oli tietysti ajatuksena, että hän ei mene muuta kuin uskovan pojan kanssa naimisiin aikanaan. Sitten oli tämäkin pykälä täytetty. No niin. Joo, eli sulla oli tämä ihan no, se oli varma. Se oli sen tähden, että mä olen siis ei-uskovasta perheestä. Tämä ainoa semmoinen kiinnekohta kirkkoon tai uskovaisuuteen on mun iso mummoni, eli mummon äiti. Ja sitten mummo myös, jotka on tuolta Pohjanmaalta ja he on niinku semmoista körttisuvusta. Ja
Mutta sitten äiti meni naimisiin uskosta osattoman miehen kanssa ja siitä sitten syntyi todella vaikea avioliitto. Ja isä oli sodan käynyt, niin sodan jälkeen hän oli aika traumatisoitunut ja monella tavalla vaikea. Ja jopa niin vaikea, kun tuli uskottomuutta ja sellaista, niin sitten äiti sanoi, että hän ei tätä enää jaksa. Ja sitten he erosi ja mä olin silloin 7-vuotias, että äiti jäi sitten 4 lapsen kanssa yksin, että se oli kyllä vaikea aika. Joo. Eli sulla oli tämmöinen varoittava esimerkki. Joo, siinä ja sitten niitä näkyy ympärilläkin jonkun verran, mutta se täytyy sanoa kyllä, että siihen aikaan 50-luvun alussa ja heti sodan jälkeen niin oli semmoinen rakennusvaihe Suomessa, että kaikki miehet rakensi taloja ja munkin isä ehti rakentaa rintamamiestontin puoliksi valmiiksi, rintamamiestalon. Hän sai siis rintamamiestontin ja sitten äidin kotitalosta ostettiin siihen puut ja rakennettiin talo, mutta se jäi ihan kesken, että me oltiin semmoisessa puolivalmiissa talossa sitten silloin, kun isä lähti. Joo. Ja niin, että sieltä on sitten jäänyt kyllä monenlaisia traumoja siitä lapsuuden ajasta mulle, jotka sitten on siinä vaiheessa, kun mä tulin uskoon, niin vähitellen vuosien saatossa, niin olen oppinut ymmärtää niitä kaikkia. Olen ymmärtänyt senkin, että isällä ei ollut edellytyksiä perheen isäksi kerta kaikkiaan, siis niissä puitteissa, mitä silloin oli. Mutta sä osasit hakea tai tavallaan arvostaa oikeita asioita sitten kuitenkin miehessä, kun joskushan on tällainen outo ilmiö, että jos on rikkinäisestä kodista, niin se on jotenkin se tuttu ja turvallinen ja sitten voi hakeutua myös huonoihin suhteisiin. Mutta sä osasit arvostaa semmoista luotettavuutta ja semmoisia. Joo, kyllä. Sen verran mullakin oli siinä semmoista vähän vaikeaa, kun mä ajattelin, että siis sen verran olin traumatisoitunut kaikista näistä kodin perinnöistä, että mä ajattelin, että eihän musta kukaan voi tykätä. Niin. Siis että kun hän sanoi pitävänsä minusta, niin mä ajattelin, että no mitä se valehtelee. Niin, että mä en edes uskonut semmoiseen, että mitään semmoista niin kuin todellista rakkautta tai toisesta pitämistä on olemassakaan. Niin. Joo. Tuossa tulee mieleen, että se, kun sanotaan, että ei lapsia haittaa se vanhempi ero, että sehän kuulostaa siltä, että sinusta olisi otettu ero tavallaan, että siitä tulee se tunne, että minusta ei pidetä, jos. Niin, kyllä. Se onkin hullu väite, että lapset mukaan kärsisi siitä. Niin, se on ihan vanhemmat, mieletön. Se on ihan, nehän just vasta kärsiikin siitä lapset. Joo. Ja se on paljon semmoista näkymätöntä kärsimystä, joka pystytään peittämään sitten kaikenlaisella muulla. Noin. Joo. Aivan. No sitten Jumala vastasi tälle ihanasti, että tämä ihana Risto, kreikkalainen patsas. Patsas rupesi puhua. Tuli sitten vielä uskoon. Niin Joo. Mitä silloin, muistatko vielä, että mitä silloin ajattelit? No en mä silloin ajatellut, mä hyvin pidin sitä uskoa semmoisena aika lailla kuitenkin semmoisena henkilökohtaisena asiana, että oli se musta hieno asia, mutta en mä sitä siihen niin kuin sillä kauheasti reagoinut. Ja mä olin itsekin vasta uskontien alussa, että semmoista oppimista oli vaikka kuinka paljon sit edessä. Että. Ja sittenhän Risto lähti Amerikkaan vaihto-oppilaaksi niin kuin lukion toiselta. Ahaa. Joo. Niin eli siinä tuli tämmöinen tauko sitten. Joo. Ennen meidän häitä me oltiin oltu 2 erillistä vuotta ihan erikseen. Mä olin vuoden Amerikassa tosiaan 64-65. Ja sitten kun mä olin armeijassa, niin Pipsa oli Turkissa, Istanbulissa. Aha.
Mä olin OM:ssä, siellä oli tämmöisiä opiskelutiimejä. Joo. Ja mä olin sitten päässyt ylioppilaaksi silloin ja sitten lähdin semmoiseen vuosiohjelmaan, niin kuin ne sanoit, vuosiohjelmaan. Joo. Kirjoittauduttiin Istanbulin yliopistoon kieltä oppimaan. Joo. Mentiin just sitä ennen kihloihin ja se oli 66 kesä tai syksyllä. Ja sitten Pipsa tuli sieltä 67 kesällä sitten ja oltiin oltu vuosi erossa ja kirjoiteltu kovasti kirjeitä edestä kanssa. Mitä sanoisitte, mikä sen ajan merkitys oli? Se oli ihan ratkaisevaa siinä, just se kirjeiden kirjoittaminen ja silloin ei voinut soitella. Kaikki oli niin kallista ja eikä ei me varmaan soitettu yhtä ainutta kertaa. Ei yhtä ainutta kertaa, ei. Ja sitten lähetettiin kasettinauhoja, semmoisia nauhurilla tehtyjä nauhoja. Mäkin äänitin meidän luokan sitten oppilaat lähetti terveisiä ja silloin Amerikkaan. Niin, Amerikkaan. Ja sitten Keravan seurakunnan nuorisokuoroa äänitin ja lähetin sitten jouluksi semmoisen nauhan sinne. Joo, tämmöistä se oli se yhteydenpito silloin. Joo. Sehän kuulostaa tietyllä tapaa ideaalilta, että te olitte jo niin kuin tavannut, niin kuin, että se ei alkanut jo näin kirjeenvaihtona, koska siinä on kuitenkin niin paljon muitakin asioita, että on se niin kuin oleellista olla tavannut ja niin kuin, että minkälainen toinen sitten on, mutta että sitten, että se pääsee syvenemään se suhde jotenkin. Joo, se on kyllä totta. Toisaalta kyllä se vuosi on siinä iässä hirveän pitkä aika. No onhan aika. Että, niin. Mutta kyllä siitä on ollut tietysti hyötyä ja varsinkin just sitä kirjoittelusta, että joutuu aina ajattelemaan, kun kirjoitti niitä paperikirjeitä siihen aikaan vielä. Ja sitten mä kirjoitin sitten sieltä Turkista joillekin ylioppilaslähetyksen ihmisille ja Olavi Peltolalle varsinkin kirjoitin noin kirjeitä, siis niin, semmoisia rukouskirjeitä tai niin kuin vähän minkälaista se elämä siellä Turkissa on ja mitä mahdollisuuksia siellä olisi lähetystyölle ja kaikkea tällaista, että kansanlähetyshän syntyi sitten 67 ja he oli miettineet sitä, että mihin lähetettäisiin lähettejä. Joo. Et siinä oli sitten juuret sille meidän lähetystyöllekin. Niin. No sitten menitte naimisiin, niin missä määrin te niinku puhuitte tai suunnittelitte, että no minkälainen tästä meidän yhteisestä elämästä nyt tulee? No se oli sikäli aika iso asia, että me mentiin kansanlähetyksen ensimmäisen lähetyskurssin aikana Jämsässä naimisiin. Toisaalta me oltiin jo lähetyskurssilla. No niin, joo. Niin oli suunta oli. Yhteinen suunta oli ainakin jossain määrin sitten jo päätetty. Ja oltiin siinä kyllä ihan yksimielisesti, ettei kumpikaan taivuttanut toistansa siihen vaan. Joo. Tässä vaiheessa voisi ottaa täältä tämän teidän hääkuvan, nimittäin se, että te olitte kyllä nuoria, kun te menitte naimisiin. Joo, me oltiin silloin jo nuoria. Silloin, joo. Ja Niin, kun ajattelee, että siis sä olit 21 ja 22, niin sitten teidän ensimmäinen lapsi syntyi siitä. Jo puolitoista vuotta. Äitten jälkeen. Niin, puolitoista vuotta äitten. Taisi olla vielä 22 silloin, kun mä täytin, ykä syntyi elokuussa, niin mä täytin sitten 23 syyskuussa. Joo. Et kun ajattelee, että 22-vuotiaana isäksi, niin se on aikamoinen. Ja äidille se on ehkä vähän eri, koska äiti kasvaa ja se on niin fyysistä ja näin. Mutta
Onhan sekin. mutta niin jotenkin jos ajattelee tätä päivää ja niin kuin, että 22. No siis, mutta miten se sitten vaikutti teidän avioliittoon ja niihin sukupuolirooleihin se vanhemmaksi tuleminen? Ei se nyt ainakaan mikään kriisi ollut. Että niin, ei. Se siis meni jotenkin ihan luonnollisesti. Mm, suurin asia siinä oli, että oli ihana terve lapsi, jota sai hoitaa ja sai opetella sitä. Mun täytyy sanoa kyllä, että se oli kyllä opettelua kaikki elämä. Mutta et ei se meidän keskinäisiin suhteisiin vaikuttanut juurikaan, koska me sitä aina naurettiin. Kristo aina sanoi, että no en mä oikein voi imettää, että kyllähän mä tekisin, mutta kun, ja mä olin taas sitten niin onnellinen siitä omasta äitiydestäni, että mä mielelläni hoidin sitä lasta itse. Jotenkin mulla oli jo alusta asti heti sellainen tunne, että enhän mä nyt tänne synnytä lapsia niin kuin muiden hoitoon, että minä olen äiti. Niin. No koetteko te, että ympäröivä yhteiskunta tuki niin kuin tätä nuorta perhettä ja niin kuin avioliittoa ylipäänsä ja niitä sukupuolirooleja? No tuki ei siinä mielessä kuin nykyään, että on kaikki maailman rahoja saatavilla. Ei semmoisia ollut, eikä osattu semmoisia edes ajatella, että tulisi jotain yhteiskunnan jotain tämmöisiä tukia, mutta se, että sitä pidettiin edelleen hyvänä, että mennään naimisiin ja se oli yleisesti semmoinen oikeana pidetty asia, niin sillä tavalla yhteiskuntakin tuki ei ollut, siis olihan, aina on ollut semmoisia voimia, jotka myös yrittää hajottaa avioliiton tietenkin valitettavasti, mutta ei ollut semmoista instituutiota tai semmoista systeemiä, joka sotisi avioliittoa vastaan silloin, kun me oltiin nuoria. Joo, entä se äitiyden arvostaminen? No, tietysti se oli kyllä monilla jo siinä vaiheessa oli se, että naisten pitää myös olla työssä. Siis kodin ulkopuolinen työ oli kyllä arvostetumpaa jo silloin. Ja muistan, että jotkut niin kuin piti sitä, että hoitaa itse lapsensa, niin vähän semmoisena niin kuin osittain vähän se voi olla laiskottelua tai sitten että ei niin kuin ymmärrä rahan päälle tai jotain tällaista. Et silloin oli jo näin voimakkaasti. Oli sitä, mutta sanotaan, että se oli vielä niin kuin meidän vanhempien sukupolven äidit oli yleensä kotona. Niin se oli monille tytöille vielä kuitenkin sitten semmoinen malli, että mutta tietysti sitten tytöt oli jo käyneet kouluja, siis pääseet ylioppilaaksi enemmän silloin sodan jälkeen, niin kuin minäkin. Niin sitten oli se tie yliopistoon piti käydä, tai yliopisto tai ainakin mikä tahansa kauppakoulu. Että se ammattiin valmistautuminen oli kyllä tärkeä juttu. Aivan. Mutta mulla oli sellainen jännä juttu, että mulla oli sellainen kätilö tai neuvolassa sellainen, no hän oli kätilö, joka sanoi, että kun puhuttiin tästä opiskelusta, että menetkö sä nyt sitten milloin opiskelemaan ja muuta, tai jatkamaan opiskelua, että mähän olin kirjoittautunut yliopistoon, niin hän sanoi, että kuule, opiskella ehtii aina, että lapset kun on pieniä, niin ne tarvitsee äidin. No niin, eli sieltä tuli tukea. Sieltä tuli tosi vahvistava ääni. Joo, mä muistan, kun Pipsa tuli sieltä käynniltä ja sanoi tämän, että olipa hieno. Niin, joo. Niinpä. Joo. Niin, että kun on väsynyt kuitenkin ja kaikki tunteet voi olla aika herkässä ja sitten tällainen vahvistus uppoaa sitten hyvään maahan. Joo, siinä kyllä. Tulee tarpeeseen. Joo.
No sitten teille tuli lisää lapsia. Ja jossain vaiheessa sitten, missä vaiheessa te muutitte sitten koko porukka? Me muutettiin Saksaan 72, jolloin meidän vanhin poika oli 3 vuotta, sitten oli 1,5 vuotta ja 1,5 vuotta. Joo, siinä oli aikamoinen. Ja sitten 4. poika syntyi joitakin vuosia myöhemmin siellä Saksassa. Joo. Ja siinä on ero, että onko ne tyttöjä vai poikia. Kolme pientä poikaa, niin siinä on meininkiä. Joo, kyllä se oli. Kyllä se oli vilkasta ja sitten siinä oli kaiken maailman asuntojen etsimistä ja sellaista, että sai tuntea vähän olonsa niin kuin semmoisen, että mitä ihmettä 3 tuommoista lasta noin nuorille ihmisille. Me yksikin vuokraaja, joka olisi vuokrannut meille tai sitten ei vuokrannut, koska meillä oli 3 lasta, niin sanoi, no nehän repii kaikki paikat ja sotkee kaikki paikat tällä. Aha, joo. Se mua jotenkin vähän loukkasi. Se oli mun mielestä mua kohtaan epäluottamus, että enkö minä nyt osaa olla lasteni kanssa niin, ettei ne sotke. Niin. Joo, että aina sitä on ollut sitten tollaista. Joo, ihmiset on samanlaisia. Niin. No, olit sitten kotiäitinä siellä. Ja jossain vaiheessa niin Risto vaan kertoi, että oli jotain tämmöisiä tuntemuksia, että tarvittiin vähän rohkaisua. Että tuntuiko, ettei niin kuin sitä hommaa sitten sielläkään kauheasti arvostettu? No mun täytyy sanoa, että Saksassa oli kyllä sellainen oikeastaan kotiäityyden arvostus aika paljon korkeammalla silloin. Ja siellä on semmoinen systeemi, että lapset voi olla 1,5 päivää päiväkodissa ja sitten naisille on semmoisia niin sanottuja 1,5 päivätöitä myös paljon enemmän. Että niin, mutta me oltiin ulkomaalaisia. Joo, siihen tarvitaan työlupa sitten ja kaikkea sellaista. Ja meidän tehtävä oli silloin ihan toinen siellä. Niin mä oikeastaan koko ajan ajattelin sitä, että tässä me ollaan niin paljon ihmisten kanssa tekemisissä. Mä pidin pyhäkoulua ja Risto tietysti tapasi paljon ihmisiä ja piti kokouksia ja niin päin pois, niin kuin tämmöistä hengellisessä työssä tehdään. Niin mä olin sitten siinä semmoisena apuna. Ja sitten yksi, mikä työ mulla oli siinä sivussa kyllä aikamoinen, oli vieraat. Niin, aivan. Meillä lappas porukkaa Suomesta ja meillä oli paljon kristillisiä yhteyksiä ja oli näitä OM-tiimejä, jotka kulki kansanlähetyksen nuoria, jotka kävi Euroopassa. Ja me oltiin siinä keskellä Etelä-Saksaa, niin siihen oli sitten hyvä tulla aina yöpymään ja syömään ja juomaan ja suihkuun. Ja, et mulle sanoi yksi saksalainen naapuri kerran, että Frau Soramies, että teillä käy niin paljon väkeä, että eikö se ole kallista. Niin kuin saksalaista ajattelee kaikki rahan kautta. Niin. Joo, Pipsa teki valtavan työn ja oli ihan uskomaton emäntä vieraille ja muuta. Mutta häntä vaivasi se, mikä varmaan nykymaailmassa monia, jos on kotiäitinä, kotiäitiä vaivaa, että tuntuu, että eihän mä saa mitään aikaiseksi. Ja siinä mä olin kyllä ihan täysin eri mieltä ja olen edelleen. Ja muistutin Pipsaa usein siitä, että se mitä sinä teet, niin se ainakin on tärkeää ja oikeaa ja hyvää. Ja tuottava. Niin. Että se, mitä minä teen, niin toivon mukaan siitäkin on jotain hyötyä, mutta että varsinainen elämänjatkaja ja rakentaja niin on perheen äiti, jos hän tekee hommansa hyvin. Mm. Imeytyks nämä Riston kyllä, rohkaisut? Kyllä, siis
se täytyy sanoa, että sanon sen kaikille miehille, että miehen rohkaisu ja tunnustus on kaikkein parasta. Ja ylipäänsä kodin, niin. Siis läheisten, se on parasta. Mm. Että, koska se on totta. Sulle voi sanoa joku vieras, että ai, kylläpä sä teet hienoa työtä tai jotain. Ei se mene läpi. Mm. Et sä tiedä sitä vieras ihminen, minkälainen sun elämä on. Mutta jos se, joka siinä lähellä on ja näkee sen, mitä se on, sanoo, että tota, esimerkiksi mun vanhin poika sanoi, kun se lähti kotoa, sitten kirjoitti ylioppilaaksi ja lähti, sanoi, että parasta on ollut, että sä oot ollut kotona. Oi, ihana. Siinä oli kyllä palkka. Joo. Niin, että on jollekin pedannut sen hyvän niin kuin ponnistuslaudan ja niin kuin turvan. Ihana. Ihana. Tota, eli olit sitten niin kuin yhteensä kuinka pitkään siinä? Olitko siis niin kuin siihen asti, kun he lähti? Siihen asti, kun no niin. Nuorin poika lähti, mutta kyllähän mä tietysti tein siinä yhtä sun toista sitten no niin. Siinä vaiheessa, kun lapset on isompia, niin pystyy, että mä kävin sitten opiskelemassakin yhden vuoden Heidelbergin yliopistossa ja tota, ja suoritit siellä. Niin, suoritinkin sieltä jotain, mutta tota noin, se ei ollut mulla semmoinen pääasia, että mä siinä vaiheessa pojat oli koulussa ja tulos murrosikää ja muuta. Ja sitten yksi dosentti sanoi mulle, että no Frau Soramies, että ettekö nyt sitten jatkaisi tästä maisterin tutkintoa. Mä sanoin, että no mun täytyy nyt tällä kertaa sanoa, että en. Että mä oon vielä valinnut perheen ensin ja katsotaan joo. Sitten. Joo, ja se on jotenkin mun mielestä sellainen kummallinen ajatus, että sitten lapset ei enää tarvii äitiä kuin vaikka murrosias. Kun silloinhan he nimenomaan tarvii. Niin, kyllä. Ja tää on just tää tämmönen vertaisorientaatioajattelu, että nyt pitää jo ikään kuin, että kaverit on nyt jo tärkeimpiä, niin kuin koko ajan nuorempana, että niin kuin antaa niiden jo mennä, että päästä jo irti. Joo. Mutta tota, sehän ei ole mikään turvallinen tilanne. Joo, että. Joo, tämä on tärkeää, että sitten kun ne on siinä iässä, että niillä on tarpeeksi kyllä vapautta tietenkin. Mutta myös selvät rajat, ei ainoastaan pikkulapsen, vaan ihan tuossa murrosiässäkin. Siihen aikaan tullaan kotiin ja siitä ei neuvotella. Voi olla jotain ihmetapauksia, se on eri asia, mutta siis normaalisti tehdään niin kuin on sovittu. Ja tota, siinä on sitten isän rooli kanssa ratkaiseva, että siinä isä ei saa väistää sitä velvollisuuttansa, jolla hän tukee äitiä ja äiti tukee isää. Isä ja äiti täytyy olla samaa mieltä myös lasten rajoista ja ylipäätänsä kasvattamisesta. Ja varsinkin kun meillä on nyt poikia, niin tuota, siinä tietysti varmaan tyttöjenkin kohdalla vähän eri lailla sitten, mutta isän rooli on ihan ratkaiseva kanssa. Ja tuota, se on hoidettava, ei saa laiminlyödä. Ja se, että siellä on tavallaan, jos laitetaan kotiin tulla, että siellä sitten on joku siellä kotona myös, että ei vaan, että meet sinne, että tavallaan vanhempi joko on paikalla, mutta ei läsnä tai sitten ei edes ole niin kuin paikalla. Että aina voi jälkeenpäin ajatella, että olisi ollut parempi tehdä niin ja olla vielä enemmän. Ja varmasti on niin, mutta jotenkin me saatiin semmoinen myös ympäristövaikutus. Me oltiin seurakunnassa mukana siellä, että meidän oli aika helppo pitää sitä perhettä sitten kasassa, minun nähdäkseni. Niin. Joo, ja kyllähän siinä oli monenlaisia taisteluita sitten, kun pojat oli murrosikäisiä ja muuta, että ei siitä helpolla kukaan pääse, mutta
loppui hyvin. Ne oli ihan kivoja siinäkin vaiheessa. Kyllä he oli, mutta että heilläkin oli sitten siinä oli omat vaikeutensa. Siinä täytyy pyytää viisautta ylhäältä kyllä, joo. Ei niin, että lapsi saa aina sen tahtonsa ja tehdään just niin kuin hän sanoo, vaan täytyy kyllä keskustella ja argumentoida. Musta sekin on tärkeä. Meillä kun oli poikia, niin ne oli kyllä kovia ottaa tiukille monista asioista. Ja isän rooli on tässä justiin, että lapsilla täytyy olla semmoinen tuntu, että isä jollain tapaa hallitsee tätä elämää, siis että hän osaa elää täällä ja että niin tulee semmoinen luottamus siitä, että se elämässä pärjää. Sen takia lasten kanssa sitten, kun on tietyssä vaiheessa, niin pitää keskustella ja saa välillä väitelläkin ja meillä ainakin väiteltiin. Isän tehtävä on niin kuin avata tämä maailma lapsillensa. Että ne tajuu, että isä käsittää tätä maailmaa enemmänkin kuin vaan nyt pikkasen tai seurakunnan kannalta tai jotain muuta. Että lapset ei rupea pelkää tätä elämää, vaan niistä tulee rohkeita. Ja sitten toisaalta myös kasvattaa semmoisen ihmisten kohtaamiseen, että katsotaan silmiin ja vastataan kysymyksiin. Sanotaan oma nimi silloin, kun sitä pitää sanoa ja tervehditään kunnolla, niin sitten lapset siitä huomaa, että ei tässä ole mitään pelkäämistä ja aristelemista ja eristäytymistä, vaan voi elää ihan reilusti. Ja tuommoisilla välineillähän jo niinku saa hyvää vastakaikua sitten, että tavallaan saa niitä hyviä kokemuksia, että jos sä meet ja esittäydyt ja katsot, niin että hei, onpas mukava. Joo, siis ihan tämä yksinkertainen, minkä nyt just kertaisit siinä, niin jos vanhemmat sen opettaa lapsille, sen ne oppineet paljon. Niin. Ja sitten yksi, mitä mä oon Suomessa yrittänyt sanoa ihmisille, että ei me olla enää päiväkodissa, jossa kaikki on vain etunimellä. Me kuulutaan johonkin sukuun, sen takia hyvä sanoa sukunimensä, varsinkin aikuisten. Niin, aivan. No teillä oli siinä niinku se seurakunnan tuki ja sitten hyvä tällainen yhteinen missio tästä, että kotikeskeinen ajattelu, että se perhe on se missio. Joo. Ja näin voisiko sanoa, että siihen panostetaan ihan oikeasti. Mutta miten sitten, kun alkoi niin kun tulla näitä feminismin tuulia siellä, että miten te havainnoitte sen tai miten se vaikutti? Niin, se rupesi näkymään sitten sitä, ruvettiin työntää joka asiassa televisio-ohjelmia myöten joku hyvä dekkari, niin siinä pitikin nyt olla etsivänä sitä aina nainen ja kaikkea tämmöistä, sitä vähän naureskeltiin ja huomattiin sen, mutta ei se nyt juuri meidän kotiin vaikuttanut. No ei sillä tavallaan me oltiin niin kuin valittu se tie jo paljon aikaisemmin, siis tämä sanoisiko todellinen tasa-arvo, eli arvo Jumalan edessä sellaisena kuin miksikä Jumala on meidät luonut. Eikä sitten tarvitse sitä ruveta kaivamaan sitten niin kuin toisen alta. Että sen tulee semmoinen kilpailuasenne. Ja sitten mä huomasin, että siinä usein niin kuin miehetkin oli sitten hirmu arkoja, ettei nyt vaan astuta kenenkään naisen varpaille. Että just niin kuin radion ja television puolella, niin ettei vaan tasa-arvo nyt sillä tavalla loukkaannut sitten siinä. Sitten se rupesi olemaan 90-luvulla meidän viimeisinä aikoina Saksassa, että saksan kielessä kun tulee nämä suvut eri lailla kuin
suomen kielessä, niin sitä ruvettiin, siis saksan kieltä ruvettiin muuttamaan. Se on kyllä semmoinen, se on niin ärsyttävä tekijä siellä, tässä justiin katselin jotain saksalaista videopätkää, jossa puhuttiin panssarivaunus nyt tämän Ukrainan sodan takia. Niin siinä sitten, oliko se ministeri vai kuka esitteli, puolustusministeri tai joku esitteli panssarivaunut. Tähän mahtuu 4 sotilastarta tai sotilasta. Että se pitää aina sanoa siellä, siis tämmöinen typerä kulttuurin ja kielen ja kaiken muun pilaaminen ihan tämmöisellä älyttömillä. Että semmoinen rupesi näkymään siellä kyllä. Joo. Ja nythän se on ihan viety äärimmilleen. Joo. Kun teitä katsoo, niin ei tekisi mieli edes puhua koko feminismistä, koska se tuntuu jotenkin niin kuin turhalta tai niin naurettavalta, että tavallaan kun homma toimii, kun on niin kuin semmoinen tasapainoinen aviopari. Mutta miten, jos ajatellaan, että se feminismin ääni on kuitenkin aika lailla voimistumista, että te saitte tavallaan aloittaa yhteisen elämänne kuitenkin silleen, että ei ollut vielä niin hirveätä pommitusta, mutta se on ehkä sieltä noussut aika lailla koko ajan, niin kun yksihän se semmoinen väittämä on, että nainen saa arvon siellä kodin ulkopuolella tehtävästä työstä, että se on se, mistä se arvo tulee, niin mitä te ajattelette, että se on sitten, mitä siitä on niin kuin seurannut yhteiskunnassa ja onko teidän lapset törmännyt siihen sitten voimakkaammin tai? No varmasti he ovat joutuneet vielä eri lailla siihen, mutta kyllä meidän lapsilla vielä on siis se käsitys, että he määrää, mitä perheestä. En tarkoita, että nyt niin kuin siinä mielessä mies määrää, vaan tarkoitan, että se ei kuulu yhteiskunnalle, se heidän perheensä, vaan se kuuluu heidän, se on heidän tehtävänsä ja heidän on pidettävä huolta. Ja onhan semmoinen onneksi mahdollista vielä. Että feminismi, niin kuin kaikki tämmöiset aatteet, kun ne viedään, ideologiat siis, niin ne kääntyy itseänsä vastaan. Ei siinä mielessä, että ne tuhoutuisi, se saattaa jäädä jylläämään se ideologia. Mutta juuri se, mitä se väittää tuovansa ratkaisuna, niin esimerkiksi feminismi piti naisten elämää parantaa, niin siinä on käynyt päinvastoin. Avioerot lisääntyneet, yksinhuoltaja naisia on enemmän kuin ennen ja kukaan ei saa iloita enää omista lapsistansa ja perheistänsä. Me tunnetaan tapauksia, että joku hoitaa työksensä 5 lasta ja hänellä itsellä on 5 lasta. Tarkoitus oli, että hänenkin 5 lastansa joku toinen hoitaa. Siis tämmöiseen hulluuteen on menty siis, että feminismi kääntyy juuri niitä naisia vastaan, joita varten sen mukaan luotiin. Samoin kuin kommunismi piti työläisten tilaa kohottaa ja maanviljelijöitä, niin päinvastoin molemmat sekä työläiset että maanviljelijät on kärsinyt kommunismista ihan mielettömästi ja niin poispäin. Kaikki natsismi piti tuoda Saksalle kunniaan, siitä on tullut sen suurin häpeä. Ja mitä kaikkea voidaankaan ajatella, se aina kääntyy itseänsä tai sitä kohderyhmäänsä vastaan. Koska tämmöiset ideologiat perustuu valheelle tai kun osatotuudelle. Ja sitä yhtä osatotuutta ruvetaan sitten jauhamaan ja unohtuu kaikki muu. Ja just tämä, kun mä mietin, että miten ihmeessä naiset on mennyt siihen vipuun. Mutta kun valhetta
jauhetaan ja jauhetaan ja jauhetaan, niin vähitellen, vaikka se olisi kuinka hullu juttu, niin se alkaa tehdä sitä työtään. Ja nyt tuntuu, että feminismi on saavuttanut tietyn salonkikelpoisuuden, että se on lähes niin kuin semmoinen niin kuin perusoletus tai mikä otetaan ihan annettuna. Ja tuntuu tavallaan niin kuin suorastaan nololta naisten puolesta, että se on niin kuin mennyt läpi siinä määrin. Mutta että ihminen ei ole immuuni, jos jotain jauhemalla jauhetaan ja vielä niin kuin tavallaan ei tuoda niitä, lähdetään semmoisesta, minkä ajateltaisiin niin kuin menevän läpi mahdollisimman laajalti. Ei oteta niitä ihan äärimmäisimpiä juttuja siihen heti ainakaan. Niin sitten voidaan päätyä just tämmöiseen absurdiin tilanteeseen, että sä hoidat mun lapset ja mä hoidan sun lapset. Ja... Niin. Semmoiset systeemit ja rakenteet tehdään sitten, että lapset on niinku hoidettava päiväkodissa ja sitten... Joo. Jos ajattelee nyt nuoria, jotka tästä tietysti on tässä vielä ihan eri lailla kuin me olemme koskaan olleet, niin nuoret, niin kun perustatte perheen ja perustakaa perhe, perhe, niin kun perustatte sen, niin pitäkää itse siitä huolta ja pitäkää omista lapsistanne kiinni, että älkää antako tämän tyhmän maailman vietellä niitä johonkin muuhun tai houkutella niitä. Että se on joskus taistelua, joskus joutuu riitelemään niitä pieniä lapsiansa tai varsinkin murrosikäisiä vastaan. Joskus joutuu olemaan se vihattu isä jonkun aikaa. Sitten samat lapset tulee jonain päivänä sanoa, että kyllä sä olit hyvä isä. Nimenomaan. Ja se voi olla... Meneillään jo siinä hetkessä, mutta sitä ei paljasteta. Niin. Mutta täytyy uskaltaa ottaa se rooli. Siis ei saa mennä siihen, että mun täytyy koko ajan olla kiva. Kaikkeen täytyy, mun lastakin täytyy tykätä musta koko ajan. Ei se, vaan tehdä se, mikä on oikea. Niin se tuottaa tuloksia. Niin, nimenomaan. Ja jos ajatellaan, että miten houkutteleva skenaario se on, että teet täyspäivätyötä, sit tuu koti ja hoida täyspäiväisesti lapset ja koti, niin tavallaan kyllähän ei se kauhean houkutteleva näky ole. Että tavallaan, että perusta perhe ja sitten satsaa siihen reilusti. Niin. Että sinulla on lupa satsata siihen. Että ja hirveän moni asia on myös organisoimiskysymys, että perheen sisälläkin sitten, kun lapset kasvaa ja muuta, niin asioita voidaan opetella ja organisoida uudestaan, tehdä noin ja noin. Ja sen mukaan, mitä lapset kasvaa ja kehittyy, antaa heillekin vastuuta. Ja sitten miehen ja vaimon kanssa niin kuin sopia asioista, että ei oleteta. Musta tuntuu, että kaikkein pahinta on se, että olettaa, että toi toinen tietää, mitä sen pitäisi tehdä. Ja sitten eihän se mene sillä lailla. Niinpä. Ja mainitsit siitä kilpailusta vai niin, että tämä tämmöinen ismi, jonka hedelmä on se, että miehet ja naiset niinku kilpailee tai suorastaan taistelee keskenään, niin kyllähän sen pitäisi jo paljastaa. Että. Ja terve järki sanoo, että miehet ja naiset on erilaisia. Ja meitä on niin monta miestä ja meillä on niin monta naista, että sieltä löytyy kaikkea. Sieltä löytyy semmoisia naisia, jotka pystyy kaikkeen ja enempääkin kuin jotkut miehet ja päinvastoin tietenkin. Mutta noin yleisesti ottaen miesten ja naisten välillä on suuri ero. Onneksi. Musta on paljon kivempi, että mun vaimoni on nainen, kuin että se ei olisi. Ja sitten on semmoisia isoja asioita, joista käy ilmi, että ollaan erilaisia. Ajatelkaa, kun sanotaan, Norjan parlamentti päätti, että
että johtavissa asemissa pitää olla vähintään 40% naisia. Mm. Okei, no entäs rekkakuskeissa, pitääkö niissäkin olla 40% naisia? Entäs ojankaivajissa? Entäs vangeissa? Vangeista on 90% miehiä. Pitäisikö sinnekin saada 40% naisia? Entäs meidän lätkämaajoukkueessa? Pitäisikö olla 40%? Että se on ihan hullua. Siis että ihmisten vapautta ja vastuuta tällä tavalla ruvetaan kopeloimaan. Mitä se valtiolle kuuluu? Valtio pitää kyllä suojella ihmisiä väkivallalta ja suurilta vääryyksiltä ja semmoiselta, sikäli kun se on tässä elämässä mahdollista. Mutta sotkeutuu joka asiaan ja semmoisia, jotka pieni lapski tietää, että on olemassa miehiä, on olemassa naisia. Ja miehet on enemmän tämmöisiä, naiset on enemmän tämmöisiä. Rupee sitä sitten muuttamaan ja sotkemaan, niin se on naurettavaa, mutta samalla tietysti traagista, kun täällä rikotaan semmoista asioita, jotka kannattaa tätä elämää. Kun tämä vihreä ideologia on nyt niin luomun puolella, että ollaan luomu, kaikki on luomua ja muuta, niin mun mielestä on ihan hyvä, että jos avioliittokin on luomua, että on Jumalan luoma mies ja Jumalan luoma nainen, että ei siinä tarvita muuta. Niin. Ja jotenkin toi valtion, niin kuin, että valtion pitää niin kuin pysyä rajoissaan, että perhe on se, että siellä on niin kuin kuningas ja kuningatar, jotka rulettaa siellä. Joo. Ja sinne ei tule valtio niin kuin sörkkimään. Joo, tässä on huomannut, Suomessa on jonkun verran tätä, muuallakin maailmassa tietysti, mutta vähän yllätynyt, että Suomessakin, että kristityt, jotka on tietysti oman tunnon arkoja, ihan mikä on hyvä asia tietysti, että ollaan tietyissä asioissa tarkkoja ja ollaan rehellisiä ja noin, mutta on ruvettu pitämään valtiota semmoisena puolijumalana, että niin kuin me olisimme sinne vastuussa enemmän kuin toinen toisillemme. Mm. Et me olemme toinen toisille, perhe on itsellensä vastuussa ja vanhemmat lapsille ja lapset vanhemmille. Ja valtion valta on delegoitu, annettua valtaa, eikä niin päin, että mitä eduskunta sanoo tai hallitus sanoo, niin se onkin laki ja mun täytyy ajatella sitä, että ei ole. Että elämä ja Jumalan sana sanelee suurimman osan, tai sen pitää saada sanella suurimman osan tämän elämän arvoista ja systeemistä. Sitten valtion täytyy joitakin asioita ilman muuta järjestää ja hoitaa ja määrätä niistä, se on selvä. Mutta vaan delegoituna, että tavallaan se isän valta, kun hänen velvollisuutensa on pitää perheestä huolta, niin hän antaa siitä velvollisuutta ja oikeutta valtiolle sen verran, kun pitää antaa, että elämänjärjestys. Mutta muuten se pitäisi olla isän ja tietysti myös äidin kädessä. Tämä kehitys on kyllä jollain tapaa myös pelottava se, että valtio puuttuu joka ikiseen asiaan. Että ei riitä enää, että kun tien varressa on 50 nopeusrajoitus, että ei riitä enää se, että ajetaan sitä 50, vaan ruvetaan katsoa, että ajaksi sitä mielelläs vai ei. Ja se ei kuulu valtiolle. Siis se, mitä mä ajattelen päässäni ja sydämessäni, ei ole valtion asia. Ja kodin täytyy saada olla itsenäinen ja vapaa. Ja valtion pitää suojella tätä vapautta. Miten te koette, että te olette avioliittonne myötä kasvanut? Tai miten se avioliitto nimenomaan on kasvattanut teitä? Saanko mä kertoa yhden tapauksen? Saat. Kauan sitten, kun me olimme olleet
30 vuotta naimisissa. Ja mä kysyin, että no Piipsa, mites tämä tilanne on, että on, millä tavalla mä oon muuttunut. Taika, niin Piipsa vastasi näin, että sinusta on tullut jonkun verran siedettävämpi. Että kyllä, tässä edistytään. No, mä sanoisin tähän, että meidän avioliitossa ja perheessä huumori kukkii ja se on välillä vähän semmoista, miten mä sanoisin, mutta onneksi meillä on samantyyppinen huumori, niin sitten voi sanoa joskus sellaistakin. Joo, mutta kyllä mä sanoisin näin, että mulle avioliitto oli silloin nuorena, niin ehkä näin on hullu sanoa, että ratkaisu ongelmiin, mutta kyllä se paljon auttoi mua kaikissa niistä traumoista pois, missä mä olin elänyt sitä ennen. Ja että oli mahdollista olla avioliitossa ihan normaalissa ihmissuhteessa ja hyvässä ihmissuhteessa ja tasavertaisessa ihmissuhteessa ja kunnioittavassa ihmissuhteessa. Kaikki tällaiset asiat tuli mulle niin kuin uutena ja ne on kasvanut tässä matkan varrella. Niin kuin on itse kasvanut niissä toivottavasti ainakin jonkun verran. Joo. No, toi on ihana kuulla, että toi antaa toivoa myös, kun olen lukenut että tästä kiintymyssuhteesta. Että siinä todella voi olla korjaava kokemus myös niin kuin sitten avioliitossa. Että se todella on niin. Kyllä. Se on jotenkin aivan ihana asia. On, joo. Et kyllä mä oon monta kertaa Jumalaa kiittänyt siitä, että mä oon saanut just tämän niin sanotun korvaavan kokemuksen, vaikka se on vähän hassu sana, mutta siihen lapsuuden kodin traumoihin ja muuhun, tämä uskovien yhteys myös ja sitten avioliitto, perhe, ne on kaikki tuonut semmoisen sisällön elämään, joka on kantanut sitten kyllä ihan ihmeellisellä tavalla. Joo. No miten te neuvoisitte nuoria, jotka suunnittaa, ei ole vielä avioitunut tai vaikka oiskin, niin millaista neuvoa olisi? Joo. Tuolla Suomenlinnassa Kustaan miekan portissa on ruotsiksi hyvä lause, joka suomeksi kuuluu, että jälkimaailma seisot tässä omalla pohjallasi, äläkä turvaa vieraan apuun. Eli rakentakaa rohkeasti, nyt se vieras ei ole Jumalan apuun, pitää aina turvata ja voi turvata toista ihmistäkin apua tarvittaessa, mutta varsinaisesti lähtee itsenäisesti rakentamaan sitä perhettä ja kiittää Jumalaa siitä, että meillä on yhteiskunta, joka vielä pelaa, mutta ei saa luottaa tämän yhteiskunnan hömpötyksiin. Olla kiitollinen siitä, että on tosiaankin järjestys. Ja uskaltakaa saada lapsia, ne on kivoja. Ja sitten kun niitä on kasvattanut aikansa, niin sieltä tulee hyvä hedelmä sitten myöhemminkin. Ja yksikään elämä ei mene ilman suuria ongelmia. Joillakin on vielä suurempi ongelma kuin toisilla, mutta ei niitä pidä pelätä. Joo, yhdyn tähän ja sanoisin myös naisille varsinkin, että uskaltakaa olla äitejä ja hoitaa omia lapsia, panna niille rajoja, kasvattaa niitä kristityksi sillä tavalla, että opetetaan laulamaan, lukemaan Raamattua, siis Jumalan sanaa ja iloitsemaan siitä, että meillä on vapahtaja Jeesus. Että se on maailman paras asia lapsille ja jos se on itselle paras, niin kai se sitten jossain vaiheessa näkyy siellä lapsillekin.
Ja sitten kun niitä lapsia on, mä sanoisin ensinnäkin isille, että isien tehtävä on pitää huolta siitä, että lapset saa kristillisen kasvatuksen. Lukekaa niille Raamattu, rukoikaa niiden kanssa. Sitä tekee äitikin, mutta isä pitää vastata, että se myös tapahtuu. Ja sitten varsinkin kun lapset sitten kasvaa, niin ei saa koskaan ottaa Jumalaa niin kuin omalle puolelleensa, olla niin kuin Jumalan kanssa lapsia vastaan, vaan tajuta, että me lapset ja minä ollaan samassa suhteessa Jumalaan. He on nyt eri elämänvaiheessa kuin minä, mutta että Jumalan laki tuomitsee myös minut ja Jumalan armo Kristuksessa vapahtaa minut samalla kuin teidätkin. Te ei saa koskaan käyttää Jumalaa vitsana. Mm-hmm. Joo, mahtavaa. Ja sitten vielä lopuksi tämä, että kun tässä on puhuttu avioliitosta ja kun se on aikamoisen hyökkäyksen kohteena tässä yhteiskunnassa niin, ja tänä aikana, niin että miksi myös se on tärkeää, että mikä on se Jumalan niin kuin syvin merkitys avioliitolle? No, elämä loppuu ilman avioliittoa. Mutta siis niin kuin Raamatussa puhutaan tästä Kristus ja seurakunta ja niin kuin kuvana avioliitosta mies ja vaimo. Niin se kannattaa myös pitää mielessä sillä lailla, että mutta mä luulisin myös sitten justiin se ehkä ystävyys, rakkaus, kaikki tämä on niin kuin Jumala osoittaa sitä avioliitossa myös ja seurakunnassa. Nämä on kaikki. Niin ja sitten tietysti se, mistä usein hääpuheissa ihan oikein puhutaankin, tarvitaan paljon anteeksiantoa, että jos ei olisi anteeksiantoa Kristuksessa, niin kyllä elämä olisi paljon vaikeampaa ja varsinkin näin läheinen elämä kuin avioliitto on ja perhe. Siellä jos missä tarvitaan tätä tietoa syntien anteeksiantamuksesta ja sitten myös ei ainoastaan tietoa, vaan sen käyttöä. Niin, siis tämä just, mä oon ainakin ihan hirveän iloinen just tästä, että meillä on messut joka sunnuntai. Se on se puhdistautumisen ja anteeksannon paikka. Joku sanoi, että parasta avioterapia on se, kun mies ja vaimo istuu kirkossa ja rukoilee, minä vaimoinen syntinen ihminen. Amen. Hei, kiitos todella paljon tästä, jaoitte tätä. Niin kun. Ja tämmöistä porukkaa, joka on tästä kuvaottohetkestä vielä kasvanut, niin sitä ei olisi ilman sitä avioliittoa. Että kyllä toi niin kun, tommonenkin kuva puhuu puolestaan, että tää on niin kun. Joo, ja sitä ei oteta, se anneta. Niin, se on lahja. Kyllä, tietenkin. Tämä. Se on kyllä lahjaa, joo. Mut kiitos tosi paljon. Kiitos meidänkin puolesta.